Tervetuloa pääsikunnan entinen tiedustelupäällikkö, kenraalimajuri EVP, Pekka Tover. Kiitoksia. Puhutaan ihan kohta tämänhetkisestä Ukraina-sotatilanteesta, mutta puhutaan vähän ensin nyt tästä historiallisesta hetkestä. Näyttää jo aika vahvasti siltä, että ei vain Suomi, vaan myös Ruotsi olisivat hakemassa NATO-jäsenyyttä. Hallitus on antanut tänä eduskunnalle turvallisuuspoliittisen selonteonsa, ja siellä käsitellään myös tätä Venäjän uhkaa. Miten sinusta tässä pitää nyt ensinnäkin suhtautua Venäjän toistuviin uhkailuihin? Aika kovia sanoja on käytetty tällä viikolla viimeksi, mm. että jos Suomi liittyy Natoon, niin siitä tulee sitten poliittisia, taloudellisia ja sotilaallisia seuraamuksia. Puhutaan me nyt näistä sotilaallisista, koska poliittisia ei oikeastaan enää ole ja taloudellisetkin on vähän mitä on. Joo, ei no, enää mitään uutta sinällä ole. Tätä samaa uhkailu on enemmän verhotummin tai, tai vähemmän verhotummin meille niin kuin signaloitu toistakymmentä vuotta pitkälti. Ja, ja tota, mitä lähemmäs sitten tosiaan se tulee, että Suomi, Suomi heittäytyy sinne, e, e, sinne ja pistää jäsen, eteen, niin jota, sitten varmaan pitää jotenkin siihen reagoida. Ja tosiaan, niin kuin sanoit, niin, niin tota, kaikki muutkin keinot vähissä, niin sitten on niin sotilastekniset keinot, niin kuin näistä yleensä sitä kertoo ja sanoo. Mutta tota, en mä nyt näe siinäkään, että mitä ne keinot voisi kauheasti olla. Pitääkö ne ottaa vakavissaan? Onko tämä, jos katsotaan, mihin Venäjä on kykeneväinen, kuinka vakavasti näihin pitää suhtautua? No ensinnäkin totta kai pitää ottaa vakavissaan, koska Venäjä nyt on osoittanut, että, että se on valtio, joka ei, ei, välitä yhtään mistään kansainvälisestä järjestyksestä, sopimuksesta tai muista vastaavista ja on valmis käyttämään sotilaista voimaa äärimmäisen raastikin omien etuissa ajamiseen. Totta, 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 kai me vakavasti, mutta sitten kun katsoo taas, että mikä se tilanne tällä hetkellä on, kun se on varsinkin se on Ukrainassa kiinni. Ja Ukrainahan on osoittanut selkeästi, että Venäjä ei ole sotilaallinen suurvalta muuta kuin ydinaseen osalta. Että sen, sen, maavoimat ei pärjää, tahdo pärjätä Ukrainan, Ukrainan maavoimille ja ne on siellä tiukasti kiinni. Ja, kun ne tuolta aikanaan pääsee jossain vaiheessa irti, niin se on monen vuoden rakennusprojekti, kun ne korjaa niitä tappioita, mitä ne on siellä kärsinyt. Mm. Sitten siellä on ilmavoimat. No ilmavoimat on osoittautunut siellä kanssa aika, aika heikoukset. se on helpompi olla syrjässä pommittaa astuskeskuksia ja sairaaloita, joilla on minkäänlaista ilmatorjuntaa, kun vastassa sen jonkinlainen ilmapuolustus. Niin se onkin jo paljon vaikeampi tehtävä. Suomen ilmapuolustus on paljon vahvempi monessa suhteessa kuin Ukraina ilmapuolustus. Ei ole helppo sekä Merivoimat. No, ehkä sitä tuolla Itä Itämerellä Suomi on haavoittuvainen, niin riippuvainen läntistä meriyhteyksistä. Totta kai meidän talous on siitä riippuvainen siellä tietenkin merivoimalla voisi tehdä samasta häirintää kuin merellä on tehty ja Asuvan merellä, että ilmoitetaan näitä, näitä, näitä ampuma-alueita, pudotetaan miinoja sinne veteen, ja syytetään sitten, että näin on joku toinen sinne pudottanut tai tehdään merisaarto loppuvaiheessa, mutta täytyy muistaa, että Itämeri on kuitenkin kapea merialue ja Venäjän energiaviennistä syvin suuri osa menee Itämeren kautta. Ja jos siellä rupeaa sitten kovasti riehumaan, niin se haittaa kyllä myös Venäjän, Venäjän vientiä ja tekee sen haastavaksi, että kyllä siinäkin on niinku haasteita. Mm. Niin, tota, kyllähän sitten tietenkin voit, vois, vois, voi, niin kuin tapauksessa voi, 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 voisivat kokeilla sitä, että Ammutaan muutaman kalibrohjus Suomeen ja todetaan, että nyt me ollaan sodassa Suomen kanssa ja toivotaan, että NATO, NATO totesi, että me ei voida ottaa Suomen mukaan, kun tuota konfliktissa. Mm. Eli, eli luotaisiin tämmöinen keinotekoinen konflikti, vaikka, vaikka, mitään kykyä ja aikomusta ei olisi sitten mennä pidemmälle, mutta mä en jaksa uskoa, että NATO enää sitä niin hyväksyisi ja ottaisi sen, että, että sehän antaisi siitä Käytännössä kukaan ei koskaan milloinkaan vahingossa tulisi liittymään NATO-jäseneksi, koska Venäjä voisi sen tällä tavalla estää. Kyllä, kyllä. Kyllä tämä varmasti näissä poliittisissa keskusteluissa ja muissa niin otetaan huomioon. Ja Natossakin pohditaan, että Venäjä ei voi tällä tavalla sabotoida Suomen ja Ruotsin jäsenyyttä. Mm. Vaikka ei voisikaan sabotoida meidän jäsenyyttämme, niin kun mainitsit esimerkiksi tuon kalib ohjuksen tai ohjukset, niin voisi se tämmöisessä kostomielessä muutamana random-iskuna silti tapahtua? No. Toki kannattaa muistaa kaksi asiaa. Ensinnäkin, että Venäjällä on hyvin rajoitetusti näistä kykyä jäljellä. Mitä on, tarkoitat? Ne on tähän mennessä arvioiden mukaan, länsimaisten arvioiden mukaan, noin 1500 pitkän katman ohjuksista, Kalibri ja Iskander ja sitten ilmavoimien, ilmavoimien, tiettyjä pitkän katman ohjuksia tuolla Ukrainassa. Ja heidän varastonsa on aika pienet. Et mä sanoisin, että valtaosa niistä on jo käytetty. niin ei, ei he, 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 heillä ole kykyä niin Suomea raunioittaa samalla tavalla kuin Ukrainaa pitkän aseilla. Mutta jos ei raunioittaisi, vaan ihan, ihan no, tehtäisiin sit... tässä vähän, vähän tota kiusaa. Joo, no sitten sä hyökkäät EU-maan kimppuun. Ja, ja tota, jos, jos täytyy muistaa, että, että Venäjällä on asettu pakotteita, mutta niistä pakotteista, mitä sille voitaisiin asettaa, niin on vasta asetettu pieni osa. Eli, eli kyllä tässä niin kuin Venäjällä, USAlla ja, ja on vielä niin kuin paljon kiristettävänä asioissa. Ja sitten rupeaa ammuskelemaan ohjuksia Suomeen kautta Ruotsiin. Niin, niin kyllähän todennäköisesti on että, että, että tota länsi, länsipakotteet menisivät entistäkin paljon tiukemmiksi. Mm. No, mut ihan, äh, jos ajatellaan vielä teoriassa, että tämmöinen mm. tilanne tulisi, äh, niin mistä niitä pitäisi ampua? Äh, 2000 kilometrin päästä, mistä? Ja, no. ja, olisiko se kohde sitten Helsinki? No, se on ihan, mitä nyt, <laughs> sitä on vaikea, vaikea ryhdä. Niitähän voidaan ampua just sen pitkän kantaman takia. Heillä on pohjoisen, laivasto tuolla Kuolan edustalla. Sieltä kantama kyllä riittää koko Suomen alueelle. Sitä voi Kaliningradissa, missä Venäjän Itämeren laivaston pääosat on tuolla etelässä, niin ei sieltä tarvitse kaustikkaana ja muuta kuin ulos, ulos tukikohdassa voit ruveta ammuskelemaan niitä. Heillä on Iskanderin järjestelmä, tämä, maavoimien tykistöohjusjärjestelmä, niin sitä on Lukassa lähellä Pietaria on yksi, prikaati yks muun muassa. Eli, eli, kyllä me ollaan niinku kantama sisällä. Me olemme kantamaan sisällä, näin olen ymmärtänyt. No, voisiko Suomi varautua mitenkään tällaiseen? Olisiko meillä mitään mahdollista etukäteen ikään kuin tietää, että tämmöinen mahdollisuus tulee? No kyllä, totta kai ää, nämä kaikki meidän laivastot ja toimet niin on tarkan tiedustelun kohteena. Sekä meidän oman tiedustelun että sitten, sitten NATO hyvin tarkkaan. Ja kyllä sitä varmaan, varmaan jonkinlainen ennakkovaroitus saataisiin, että meitä vasta toimimaan. Ja, ja on sellaisia, että niitä nyt pystyy vielä torjumaan. Noin iskanderohjelmukset vähän haastavampia e, niiden, niiden, torjuminen. Mm -hmm. Minkä takia? Sen takia, että ne tulee, ne tulee lentoradalla, ne pystyy, ne pystyy liikkumaan Sillä lentoradalla, ne ei tule ihan tikka suoraan, vaan ne pystyy liikehtimään, jolloin on tietenkin vaikeampi torjua. Ja sitten meillä ei ole kyllä sellaista ilmatorjuntakalustoa, jolla voitaisiin ohjukseen, kun tulee niin korkealla, niin nopealla ja liikehtii. niin siihen, siihen ei, ole torjuntakeinoja. meillä ei ole sellaista. Ei ole. Mahdollisuutta. No, minkälaista tuhoa, jos ajatellaan nyt vaikka jos pari tuommoista ohjusta lähetettäisiin Helsinki, tuossahan Kasarmin torilla on puolustusministeri. No siinä on, jos mä nyt oikein muistan, 500 kilon, kilon räjä, tota, taistelukärki, normi niin kyllähän sen siellä korttelissa paljon tuhoa aiheuttaa. Mutta tota, jälleen kerran, että, että ruvetaan ampumaan, koska se on keskellä kaupunkia, mm. niin siinä kyllä totta, kai, totta kai tulisi myös siviiliuhreja. Niin, tota, jos ruvetaan ampumaan EU-maalta EU ihan randomina sen takia, että, että ne päättää hakea jäsenyyttä Natossa, niin kyllä ne vastatoimintat on aika, aika, aika kovia. Mm. Mutta pahimmillaan vahinkoisesti tapahtuu. Pahimmillaan totta kai heillä on, heillä on kyky, niin kuin on nähty, heillä on kyky vahingoittaa, vahingoittaa ja, ja he eivät kahda siviiliuhrien aiheuttamista, sitä ei, sitä ei voi kieltää. Mm. No, mitä itse ajattelet, mikä se olisi se, vaikea tietenkin ennustaa, mutta Venäjän tai Putinin logiikka sitten tässä sotilaallisessa, iskussa, uhkauksessa, koska he tätä viimeksi tällä viikolla, heidän tiedottajansa, Kremlin tiedottaja sanoi, jälleen toisti tän, että myös sotilaallisia seuraamuksia tulee. Voisiko se olla sitten, mitä? No kyllä tässä on, diktaattorit ei tykkää siitä, että ne menettää kasvonsa. Ja, ja, ja tota, Ukrainasta nähdään, mitä se pahimmillaan tarkoittaa sitten, kun, kun tota, toinen, toinen ei taivu, niin sitten kun ruvetaan käyttämään sitä silmintä väkivaltaa, kun se on ainoa keino, millä pystyy enää vaikuttamaan. Ja, ja tota, he on niin pitkään sanonut, että he ei hyväksy tätä. Ja nyt, jos Suomi tekee sen päätöksen, tekee, niin vaikka aina sivulauseessa on sanottu, että, että tämä on kuitenkin Suomen oma päätös, niin, niin kyllä se naamiot, niin presidentti on todennut, että niin naamiot tippuu ja, ja naamiot tippumista, että kyllä tässä vaiheessa jotain, jotain pitäisi, jollakin tavalla Suomen pitäisi rangaista. Ja, ja tota, se ei välttämättä ole se, että mennään siihen Käytään Käytetään niitä taloudellisia vipuvarsia, rangaistaan suom suomalaisia yhtiöitä, jotka on Venäjällä koitetaan en se hybridikeinoja, millä, millä rangaista Suomea, yrittää kyberhyökkäyksiä ja muita vastaavia. kaikkea ka tämmöistä. Ja sitten varmaan pidemmällä tähtäimellä sitten se, mitä on uhattu, että me lisätään, lisätään sitten sotilaista infrastruktuuria, sotilaisia joukkoja Suomen rajalla. Että, et jos NATO tulee näin lähelle, niin sitten pitää sitä omaa puolustusta, et, eli sitä omaa joukkoa lähemmäs Suomen rajaa. Mm. Mutta niin kuin sanoit, niin tällä hetkellä äh, joukot ovat sitten kyllä aika lailla kiinni nyt siellä Ukrainassa. Siis mä sanoisin, että Venäjällä nyt ei ole vuoteen, ellei vuosiin, niin mahdollisuutta sotilaallisesti uhata merkittävällä tavalla Suomeen. Siis sillä tavalla, että voitaisiin tulla ja vallottaa alueita tai, tai, lyödä Suomen puolustusvoimat tai muuta vastaavaa, koska se suorituskyky on siellä ukonaisessa aika tiukkaan kiinni ja, ja, se kuluu siellä. Se jälleenrakentaminen kestää pitkään. pitkään. puhutaan vaikka jostain taistelupanssarivaunusta. Arvioitu, että vähintään 600 siellä on tuhoutunut. Ja, ja, ja ennen sotaa veläis pystyy mutta 200 300 vuodessa modernisoimaan vanhempia vaunuja uusimmiksi. Ja nyt kun pakotteet iskee, ne ei saa komponentteja lännestä, niin sekin, sekin kyky on me, ollaan menettämässä. Niin mm. kyllä se, se, kestää aika pitkänä, niin kun heillä on sellaista kykyä, niin sanot, he voivat tuottaa tappioita, he, he, he voivat rangaista Suomea, voisi kyllä sotelaista, mutta se, että niin uhattaa Suomen olemassaoloa itsenäisenä valtiona, niin siihen heillä ei ole kykyä. Mm. No miten sitten tämmöiset kiinalaiset kopiot? No kiinalaisia kopioita, niin on se, on, ongelma, että ongelmat onkin asia kopioita, ne ei välttämättä toimi niin toimia, niitä ei ole helppo, helppo rakentaa, rakentaa tuota vastaavallisia järjestelmiä, kun, kun aika pitkällä heidän järjestelmässä kuitenkin perustuu niihin länsikomponentteihin ja nyt niiden maan vaihtaminen sitten ihan uusiksi, niin, niin, ei sekään tapahdu ihan hetkessä. Mm. Eli äh, jos äh, Venäjällä on tosiaan paukut nyt äh, aika lailla A lopussa ja B kiinni siellä, en mitä on... Ne lopussa, niin. mutta ne on kiinni siellä. Ne on kiinni mm -hmm. siellä. Niin äh, tarkoittaako tämä, Pekka, toveri sitä, että et tämä on just nyt se aikaikkuna, milloin, äh, jos Suomi hakee ja sen nyt, niin se pitää tehdä nyt eikä, eikä sitten joskus myöhemmin? No, kyllä mä sen hakisin nyt, koska, koska siinä on, että turvallisuuspolitiikkaa pitäisi aina tehdä niin strategisesti pitkällä aikavälillä. Ja kukaan meistä ei tiedä, että, että jos me jäädään odottamaan, että katsotaan nyt pari vuotta, jos tulisi parempi tilanne, niin se tilanne voi olla pari vuoden kuluttua paljon huonompi. Venäjässä, Venäjällä voi olla katkeroitunut, haavoittunut Putin, joka haluaa, haluaa saada jotain aikaiseksi. Tai siellä voi olla jo kuusi johtaja, joka ei välttämättä yhtään sen parempi, niin kuin me, meidän kannalta. Niin tota, kyllä se nyt, jos näyttää siltä, että sopiva aikaikkuna on avautunut, momentumi on takana, länsimaat tukee. Yhdysvaltain myöten kaikki on sanonut, että Suomi on tervetullut ja niin edespäin. Ja, niin, tota, ja on oletettavissa, että sieltä saadaan tukea tähän, tähän prosessin aja, ajaksikin. Niin täällä ikään kuin harmaalle alueelle. Niin. Mm. Ja, ja, Venäjä on heikko, niin kyllä se nyt kannattaisi käyttää hyväksi. Mm. Koska sitten jos odotetaan ensi vuoden puolelle, että Ukrainan kriisi on laantunut, länsi on jo unohtanut, siellä on jossain muualla, sitten se voi ollakin taas paljon vaikeampi juttu. Mm. Eli nyt pitäisi toimia. Ää, sosiaalisessa mediassa alkoi levitä alkuviikosta video, jossa venäläinen tämmöinen rannikkopuolustusjärjestelmä mm. lähestyy Suomen rajaa. Mä tiedän, että sä oot nähnyt tämän mm. videon ja sehän on torpattu ja sanoi, että se ei ole tota, mikään oikea video. Mutta mm. niin, siis se on oikea se? video, muuta se ei ole mikään uhka. Niin. Siis se on ilmeisesti, ilmeisesti videon pätkä, joka on otettu, kun yksi bastionin yksikön pari lavettajaneuvoa ajaa tietä pitkin, venäläiset harjoittelee harjoittelee rannikkopuostusta kaikilla alueilla. Kaliningradissa, Kuolassa, myös Suomalainen Pohjukassa säännösin välein. Ja, ja tämä rannikkopuostusjärjestelmä on sitten välillä ajetaan asemiin, ei se sen kummempaa. Mm, siinä ei mitään sen kummempaa. No, mm. oh, milloin me tiedetään, jos alkaa meidän ää, itärajalle äh, tulla rautaa rajalle, että milloin siinä on jotakin muuta kuin tavallista? Mä sanoin, että Suomen tietää hyvin tarkkaan, koska siellä rupeaa tapahtumaan semmoista, että pitää ruveta no, kohtaa valmiutta ja pois. Voimat reagoivat siihen. Mm. miten sitten siihen reagoidaan, jos alkaa tulla rautarajalla? No kyllä, meillä varmasti nostetaan omaa valmiutta sitten. Niin että, että koko ajan se Suomen puolustusvoimalla tarkoitus on just, että nostaa sitä omaa valmiutta, että se hyökkäyskynnys kasvaa. Että, että, että toinen puoli näkee, vastapuoli näkee, että he eivät pääse yllätykseen. Ja, ja jos se ryhmittää määrän x niin se on aina sen verran torjuntavoimaa, että he tietävät, että he eivät pääse tavoitteisiinsa sillä voimalla, mikä he, ovat on sinne ryhmittänyt, koska me koko ajan nostetaan ja säädellään sitä omaa valmiutta. Mm. Mikä on tällä hetkellä Suomen puolustuksessa se heikoin kohta? Hmm. No, tota sanotaan, että, että meidän puolustus on puustus kun katsoo Pohjois-Eurooppaa, niin me ollaan hyvässä kunnossa, koska meillä on sellainen kokonaisvaltainen, meillä on hyvät vahvat va maavo maavoimat ja, ja määräkin on laatua, kun sota tarvitaan käymään, niin Ukrainassa on nähty. Meillä on hyvät iskusolevat ilmavoimat ja jarenkupuoluskin on kunnossa. Ää, ja meillä on niin hyvä balanssi siinä, että, että meillä on laaja reservi ja, ja laadukas reservi. Ja sitten meillä on kuitenkin niitä kärki, kärkisuorituskykyjä. Että niin Ukrainassa näkee, että mitä tapahtuu, kun toisella puolella on pitkän kantan asema ja asejärjestelmiä, ja sitten Ukrainalla ei ole mitään millä vastata. Siellä laivastosasto pyörii Odessan, ympärillä, Odessan edustalla ja pommittaa kaupunkia, ja Ukrainassa ei ole mitään millä ne voisi vaikuttaa siihen. Ni, niin sulla pitää olla myös niitä huippukykyjä, että sä voit niin satojen kilometrin päähän vaikuttaa ja estää sitä, että, että, toinen ei rankaisematta sua koko ajan pommita. Ja meillä on tämmöisiä kykyjä. Mitä kykyjä saisi olla enemmän, että, että kun niitä on kehitetty pienellä rahalla, niin totta kai meillä on se osaaminen, meillä on ne lavetit, mutta, mutta totta kai sitä, sitä kykyä saisi olla vähän enemmän, kuin suurvaltaa vastaan, jos joudutaan, joudutaan kamppailemaan. Ja toinen, mitä mä sanoin, että mihin nyt ollaan reagoimassa, on tämä reservin, reservin osaamisen taso, eli, eli, eli kun, kun kertousharjoituksia ei ollut niin paljon, kuin niitä olisi hyvä olla. Niitä on mm. tasaisesti viime vuosina kasvatettu, ja nyt ollaan kasvattamassa lisää, joka on hyvä, koska, koska niin kuin sanottu, se on tosi suuri reservi, res, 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 joka osaa hommansa, niin se on niin tärkeä, tärkeä kyky. Mm. Ja jos Suomesta tulisi NATO-jäsen, niin muskeli olisi ihan eri luokkaa, mutta siltikin Suomen pitäisi kyllä huolehtia omasta puolustuksesta. Ehdottomasti, että, että vaikka oltaisiin NATO-jäsen, niin Suomea puolustaa suomalaiset mm. NATOsta voitaisiin saada tukea, sieltä saa materiaalitukea, sieltä voitaisiin saada ilmatulitukea val... jossain Itämeren suunnassa. NATO-maiden -meri... NATO merivoimien tuki, meri, meri meriyhteyksen auki olisi merkittävä mutta en me nyt oleta, että sieltä kauheasti maavoimaa tulee, mm. eikä välttämättä tarvittaakaan. Mm. Ehdottomasti se on suomalaisten vastuulla se homma. Kyllä, juuri näin. Venäjä on siis nyt hyvin raalla tavalla, niin kuin sanoit, Ukrainassa jo seitsemättä viikkoa ja siellä on teurastettu siviiliä, mm. Biden puhui tänään jo, jo niin kuin kansanmurhasta, mm. kidutettu, raiskattu ja tota, nyt on sanottu, että odotetaan, että Venäjä aloittaa suurhyökkäyksen Itä-Ukrainassa. Hmm. Mitä, mitä, tämä suurhyökkäys nyt tarkoittaa? No se tarkoittaa sitä, että, että kun tuota, se, se parati on vain epäonnistu. Eli lähtiin aivan väärillä, väärillä tultiin, väärillä oletuksella liikkeellä. Kuiteltiin, että siellä eräinen tietojen mukaan siellä oli jopa parati univormut mukana, että voidaan sitten pitää voiton parati siellä. Ja kun tämä epä, epäonnistui täysin ja, ja tuli nöyrytetyksi, niin, niin, sitten on säädetty sitä tasoa. On todettu, että okei, me ei voida vaihtaa hallintoa Ukrainassa, me ei voida valottaa Ukrainaa. Niin nyt tyydytään, ollaan valmiit ilmeisesti tyytymään siihen Etelä-Ukrainaan etelä ja Donbassin alueeseen. Ja, ja, nyt kun sitä voimaa, uutta voimaa ei tule mistään. Eli, eli Venäjällä on teoriassa useamman miljoonan miehen reservi. Mutta se on teoriassa, koska heillä on ole järjestelmästä sitä reserviä ei järjestelmästi koulutettu. Heillä on varastossa 10 000, 10 000 kun Venäjällä ei ole tapana koskaan heittää mitään pois. Ne on siellä Siperiassa varastoissa, mutta se on mitä ilmeisimmin aika huonossa kunnossa. Kun jopa täällä Länsi-Venäjällä joukko ja lähivarastossa olevat vaunut on että 9 prosenttia niistä ei lähde liikkeelle. Niin, voi kuvitella, miten ne pitkäaikaisvarastossa siellä jossain Siperian takametsissä oleva, olevissa mm. varikoissa olevat kalusto, niin, tarvittaisiin tarvittaisiin kuukausia, kolme-neljä kuukautta vähintään, että se kunnostat sitä kalustoa ja, ja se kutsut resurssien riviin, koulutat ne uudestaan ja muodostat sitten uusia sodan joukkoja, joita voisit lähettää sinne. Ja puhutaan niin mm. Siinäkin on riskitekijöitä. Kyetäänkö sitä kalustoa korjaamaan, onko teillä on kyky se riittävä, tuliko ne resilaiset riviin. 20 sällejä on helppo, helppo, käskeä sinne rintamalle, mutta kun rupeat kutsumaan palvelukseen 30 Siellä on perhe, elämä ja ne tietää, minkälainen lihamyly Ukrainassa on, niin ne ei välttämättä ole mm, mutta suursa nyt. Te. Niin, niin tuota, tuota, kun tätä ei tule, niin pitää käyttää sitä, mitä on. Se, mitä siellä on, niin on ne 120 plus taisteluosastoa, millä hyökättiin Ukrainaan. Nyt sieltä pohjasta ne on siirretty pois. Ja niitä siirretään pelko kautta kohti sitä Donbassia, eli, eli se Kyllä. voima, mikä on, niin sen sijaan yrittäisiin kaapata koko, koko, koko Ukraina. Nyt se keskitetään sinne kaakko, kaakkauskulmaan Ukrainaan siellä sitten pyritään aloittamaan uusi offensiivi, jolla ilmeisesti pyritään valtaamaan sen Donbassin alueen Mariupoli, jonka mm. jälkeen sitten voidaan julistaa, että että, että tätä me itse asiassa alun perin haettiinkin, että, että Donetskin ja Luhanskin oblastit, mitkä Venäjä on tunnustanut kansantasavaltoina, niin ne on nyt vapautettu mm. venäläisistä. ja natsien päässä Mariupolissa on tuhottu ja Ukraina-asevoimat on lyöty. Sehän on totta, mutta. Kyllä, eh, kyllä. Se on venäläinen totuus. Nyt voidaan sanoa, että nyt me voitettiin tämä sota ja on saatu se mitä me haluttiin. Mm. No, Mariupol alkaa olla aika lailla kiikun kaakun. Ö... Eri tietojen mukaan siellä olisi kuollut jopa yli 20 000 siviiliä, mm. me emme tiedä todellista määrää. Ja nyt on myös paljon spekuloitu sillä, että mm, siellä olisi käytetty kemiallista asetta, mm. mutta sehän, siinä on vaikea mennä sitä selvittämään, mm. koska se pitäisi selvittää siellä on paikan päällä tai sitten ottaa sotilaista kaiken maailman mm. näytteitä. Ä, mikä merkitys on sillä, jos ä, olisi käytetty kemiallisia aseita ja mitä sieltä seuraisi, jos, jos se selviäisi? No ensinnäkin, joo, tosiaan se on tosiaan haastava, tilanne, koska ensinnäkin taistelua käydään teollisuusalueella. Ja siellä on varmasti erilaisia kemikaaleja ja säiliöitä ja muita vastaavia, kun tulta käytetään holtittomasti, niin se on hyvinkin mahdollista, että sieltä, sieltä, jotain leviää. Toisaalta se antaisi hyvän mahdollisuuden käyttää sitä, koska se kiistettävyys säilyy. Ja Venäjän kaikissa toiminnassa, kun se tekee sotarikoksia, niin sehän pyrkii aina aika pitkälle pyrkii kiistämään toimintaansa. Ja, ja, kun kemiallisen aseen käyttö se on kuitenkin joukkotuhaase, Ni, niin, tota, se on merkittävä kynnyksen ylittäminen. Jos sitä käytetään, niin se pitäisi pyrkiä tekemään, että se voidaan kiistää. Ja toi alue olisi hyvä, koska niin kuin sanottu, voidaan väittää, että ei se mikään kemian asia, se on jotain teollisuuskemikaaleja. Teollisuus teollisuus se on alue, missä Venäjä, Venäjä on piirittänyt, niin Venäjä pystyy pitämään huolen, että sinne mitään puolueetonta tutkimusryhmää ei tule tutkimaan sitä, että mitä täällä oikeasti on tapahtunut. Jolloin sitä on vaikea, vaikea mm. todentaa sillä tavalla, että, että nyt Yhdysvallan voisi todeta, että nyt meillä on sata varmasti käytetty, Venäjä on käyttänyt kemiallista asetta ja nyt meidän rangaistaan sitä. Mm, mm. Niin, se on vaikeaa. No, mitä itse odotat, mitä tässä nyt lähiaikoina Ukrainassa tapahtuu? Niin kuin sanoin, Mariupol on ihan rauniona ja kiikun kaaku siitä, että ottavatko venäläiset sen sitten? Mitä se nyt on enää otettavana? No, kyllä se todennäköisesti, se on niin uskomattoman pitkään, siellä on niin Ukraina sinnitellyt, ja, ja tota, mutta kyllä se, nyt se on ilmeisesti kuitenkin pystyt pilkkomaan ainakin kahteen, ehkä jopa kolmeen osaan ne puolustajat. Ja, kun astuskeskus taistelussa, kun sä menet pystyt pilkkomaan sen puolustajan pienempiin osiin, niin selkeästi pystyt yksi kerrallaan sitten tuhoamaan helpommin. Niin kyllä se varmaan rupeaa olemaan se loppuliukku valitettavasti siellä, että, että se ukrainalaisten puolustus romahtaa tässä, tässä Viikkojen sisällä, mm. ehkä jopa päivien sisällä. Sitä on vaikea sanoa, että kuinka paljon... Se on aika pitkälle kiinni siitä, että miten heillä huoltoa riittää, että onko ampumatarvikkeita, onko juomavettä, onko ruokaa. Kun nämä, nämä rupeavat loppumaan, niin sitten, sitten se on niin kuin vaikea jatkaa taistelua. Mm. Ja minkä takia Mariupol on strategisesti, miksi se on niin tärkeä just Venäjälle? No se on, se on strategisesti ja, ja symbolisesti tärkeä. Se on ensinnäkin se, kun Venäjä pyrkii rakentamaan sitä, saamaan se maayhteyden Krimille, niin Mariupol on aika keskeinen niin liikenneyhteyksen kannalta. Se oli aikaisemmin nyt mutta se oli merkittävä satamankaupunki ja teollinen keskittymä Ukrainalle. Ukrainalle se menetys on tietenkin sat, sattuu. Ja sitten kun nämä asovi, as, asovi joukot on, on kuitenkin siellä, vuosikausia taisteluja, ja se on niinku heidän kotipaikkaansa. Niin, ne tota, Tämä on niin natsien pesä, joka pitää tuhota. Tuolta, niin se on niinku symbolisesti tärkeä myös. Mm, ja strategisesti sitten totta kai. Kyllä. Ää, ää, anteeksi niin, sen vielä, niin. että, yksi, että nyt heillä, sitoutuu ehkä noin kymmenkunta patelan taisteluosastoa siihen taisteluun. Ja siinä vaiheessa, kun sitten Mariupoli on vallattu, niin ne saadaan irti siinä taistelusta jonkin jälkeen, että voidaan sitten ruveta käyttämään hyökkäyksiä sinne pohjoiseen Donbassin suuntaan. Niin, juuri näin. Muun muassa Mä tämän, Naton pääsihteeri Stoltenberg sanoi viime viikolla, että, että realistisen arvion mukaan tämä sota voi kestää Ukrainassa vähintään kuukausia, mm. jopa vuosia. Mm. Katsooko länsi vierestä tätä teurastusta? Hyvä kysymys. Tässä on, tässä on se valitettavasti ne ydinaseet, ydinaseet, ydinaseet. Eli, eli, eli Venäjä, Venäjä, kiristää sillä länttä niin, että länsi ei suoranaisesti voi puuttua tilanteeseen. Että se, mitä länsi voi tehdä ja toivottavasti jatkaa, jatkaa niin, niin, aseistaa Ukrainaa entistä kehittämällä asejärjestelmällä, niin Ukraina pystyy jatkamaan sitä kamppailua. Hmm. No mitä itse, mikä on oma valistunut arvioisi siitä, että miten, miten tässä nyt tulee tapahtumaan? No joo, yksi tärkeä asia on, että, että niin kuin että venäläiset nyt yrittävät keskittää sen voimansa sinne Donbassiin. Ja, ja tota, ne pohjoisesta tulevat joukot, ovat aika kuluneita. Se Kievan taistelu, Kievan koolis, Ukrainan taistelu on hyvin kuluttavia. Ne on, ne on, kaikki puoliksi tapettuja pataljoonia, huono moraali, huol, huono huoltotilanne. Ne pitäisi niinku koota jonnekin, täydentää henkilöstötäydennystä tai yhdistää niitä pataljoonia, kouluttaa niitä, varustaa niitä ja se vaatisi semmoisen vähintään kuukauden. No, Tvornikovilla, tällä Venäjän kenraalilla, eteläisen sotilaspiirin komentajalla, joka nyt on saanut tehtäväksi johtaa tätä operaatiota, niin sille ei varmasti ole annettu kuukautta aikaa varautua siihen, koska voitonpäivä lähestyy. Kyllä, 9. Joo, toukokuuta. jotain pitäisi saada aikaa ennen sitä. Niin, niin, näyttää siltä, että niitä joukkoja tuodaan sinne alueelle, niitä huoletaan muutama päivä sitten, niitä ruvetaan, on alettu syöttämään sinne, sinne is, suuntaan, suuntaan, sinne Donbassin pohjoisosiin, jossa ne yrittää läpimurtoa. Eli, eli niitä valmiiksi väsyneitä, kuluneita joukkoja, niitä vaan syötetään sinne lihamyllyyn ja toivotaan, että päästään läpi jossain vaiheessa ukrainaisten puolustukset. Ukrainaiset kuluu pikkuhiljaa niin, että saadaan se läpimurto ja, ja saadaan sen Donbassin haltuun. Mm. Eli siellä niin on odottavissa aika, aika veristä kuluttavaa taistelua lähiaikoina. Ja, ja sitten on vaikea sanoa, että kun ukrainaiset on aika tarkkaan pitänyt puolen siitä, että heidän, heidän niin tappioistaan ei ole tietoa. Varmasti on kärsinyt tappioita, varmasti joukot on kulunut jo pelkästään sen takia, että taistelua käydään tosiaan seitsemättä viikkoa niin kyllä siinä, siinä, joukko kuluu ja väsyy. Niin tota, vaikea sanoa, että mikä heidän kykynsä on sitten niin torjua niitä hyökkäyksiä. Se on, se, he, sillä alueella he on taistellut pitkään, he on linnoittanut niitä alueita, ne, on, ne tuntee maaston ja niillä on henki päällä. Että, että se on, se on, tota, voi olla mahdollista, että pystyy torjumaan sen venäläisten hyökkäyksen, voi, että, voi olla, että ei, ja, ja, ja joutuvat selkeästi vetäytymään että on vasta kokonaan pois. Mm. Mutta kummallakaan, ne, kummallakaan osapuolella niin sotilaista voimaa nopeeseen ratkaisuun. Mm, valitettavasti. siinä mielessä valitettavasti, että sota jatkuu ja siviilit kärsii Kyllä. ääretön humanitaarinen kriisi siellä. Kyllä. Pekka Toveri, hyvin paljon kiitoksia tästä haastattelusta ja toivotan, että hulluus loppuu Kyllä. Kiitos. Kiitos.